Hi, I'm David Bain. Sitten tulee Ryan Brathwaite, Barbados, välierissä sekä Pekingissä että Osakassa. Juoksi välierissä maansa ennätyksen 13.18. Onko hän se, joka viekin yllättäen koko potin? Vai onko se Terence Trammell? 2 kertaa Olympia kakkonen. 2 kertaa MM-kisojen kakkonen. Kaikkien aikojen tilasto 9. Yhdessä David Bainin kanssa kolmospaikalla ajalla 13.12 maailman tilastossa. Suurvoitto puuttuu, mitaleja loistavia suorituksia arvokisoista riittää. Iso-Britannian William Sherman juoksi 13.38 välierissä ennätyksensä ja taputtelee siinä itseään sen verran, että alkavat olkapäät punottaa. Mitäs siinä? Finaaliin kun lähdetään, niin saavat vähän punottaakin ja sitä mieltä ovat myöskin brittikannattajat. Tuima ilmes siihen päälle vielä, kohta tullaan. Sitten Peter Svoboda, yllätysmies varmasti finaalissa. Euroopan hallimestaruuskilpailujen 3. Pekingin välierän juoksussa mukana. 13.33 välierissä kauden paras. Ja ulkoradalla kokenut Morris Vignal. Atenan 4, Helsingin 7, 13.43 välierissä kauden paras. Siinä he ovat. Palautuuko yhdysvaltalaisten kunnia? Siitä kai tässä on suurimmalta osin kysymys. 4 edellistä arvokisafinaalia on mennyt yhdysvaltalaisjuoksijoiden ulkopuolelle. Edellinen voittaja Alan Johnson 2003 Pariisissa. Sen jälkeen on Liu 2, Tukure kerran ja Robles kerran ollut edellä. Brathwaite on se jokeri tässä, joka voi Payneä ja Trammelia ahdistaa. Erinomainen välieräjuoksu. Pystyykö nuori jätkä pitämään homman koossa vielä tässäkin? Aina kompuroi joku. Kuka se on tällä kertaa? Ja Trammell. Trammell hakee sitä unelmaa. On jo pitkään jahdannut sitä. Nyt se olisi tarjolla. Trammell kompuroi Pekingissä, keskeytti alkuerissä. Nyt olisi elämänsä tilaisuus viedä se iso potti itselle. Sitten vielä pistetään sivunumerot syrjään, koska nyt keskitytään pelkästään ja ainoastaan siihen, että vaikka aitaa kaatuu, niin mies tulee kovaa. G-Way, Thomas, Payne, Brathwaite, Trammell, Sherman, Svoboda, Vignal, siitä vastaan liikkeelle. Tasainen startti, keskeltä lähtee hyvin David Bain. Kaikkein parhaiten tulee Bain, hän johtaa tällä hetkellä kilpailua selvästi. Vasemmalla tulee Brathwaite, Trammell tulee hyvin. Tulee Trammell voittoon, Trammell nousee viimeisellä kärkeen. Meneekö voittoon asti? Kova kamppailu ja taitaa olla niitä David Bain vie voiton. David Bain heittäytyy loistavasti ja menee maalikameran kuvaksi. Siinä ovat David Bain, Ryan Brathwaite ja Terence Trammell kaikki samassa nipussa. Näytti siltä, että David Bain tulee kaikkein parhaiten viimeiset metrit ja heittäytyisi voittoon 13.12. Kaikki ovat silmät pyöreinä. Kuka vei? Kuka vei? Brathwaite katsoo, että oliko se minä. Trammell katsoo, että mitä tapahtuu. David Bain tutkii siellä. Kaikki jännittävät. Tasainen lähtö. David Bain saa erinomaisen lähdön radalta 3. Aivan mainio lähdön. Siinä myöhästyy Ryan Brathwaite aika pahasti. Katsokaa kun Trammell alkaa nousta. Sitten alkaa jälleen David Bain tikata. Nyt lähtee Brathwaite uudelleen tulemaan sieltä. Todella tasainen ja kyllä se siinä ja siinä on nyt. Ei lähdetä turhaan arvailemaan. Nimittäin voittaja on selvillä ja hän on Barbadoksen Ryan Brathwaite. Ajalla 13.14 juoksee maansa ennätyksen ja sittenkin heittäytyy maaliviivalla kaikkein parhaiten, mutta kyllä se on 1/1000 peliä ja hän katsoo itsekin, että herranen aika. Minäkö sen tein? Juoksi siis välierissä 13.18. Maansa ennätyksen parantaa 400-osalla. Ei usko vieläkään, että hän on se voittaja. Täällä on jo tuloksissa Ryan Brathwaitein nimi, mutta tutkitaanko siellä kuvaa? Pakkohan sitä on ilman muuta tutkia. Se on täällä myöskin suurella tulostaululla ja kansa hiljenee katsomaan, mitä tapahtuu. Ryan Brathwaite 13.14, Terence Trammell 13.15, jälleen Trammellille kakkospaikka, jo 5. kakkostila ja samalla ajalla Yhdysvaltain David Bain 13.15, 3. dramaattinen pika-aitojen kilpailu. 3 parasta 100-osan sisällä. Nuoren miehen hermo kesti hyvin, hän tulee täysin päin ensimmäistä aitaa ja kisa on vähän niin kuin lopsahtaa siihen. Hyvin kokoaa itsensä, juoksee amerikkalaiset kiinni ja loppuheittäytymisellä hoitaa pelin kotiin. Trammellia käy kyllä pikkusen aavistuksen verran jo tässä sääliksi.
Täällä Stadionin tulostauluilla missään ei näy tuota tulosta. Friedrich yrittää sitten 2-0-4. Hän pudottaa, kuten häntä ennen ehti jo tehdä Venäjän Anna Chicherova, joten nyt valtit ovat tämän naisen käsissä. Tosiaankin kaverukset ihmettelevät ja odottelevat sen takia, että missään kohtaa tänne isoille tauluille ei ole tullut näitä pika-aitojen tuloksia. Ja kun yhtä aikaa heittäydytään, niin kukaan ei oikeastaan uskalla julistautua mestariksi ja sen takia hämmennys on suuren suuri. Korkeudessa meni asetelmat päälailleen. Chicherova, Friedrich pudottivat ensimmäisellään ja nyt on sitten Lasitsin iskun paikka. Lasitsin iskun paikka ja nyt alkaa sitten myöskin Ryan Braithwaite uskoa, että hän sen teki. Barbadoksen mies ja se on ensimmäistä kertaa tietysti pika-aitojen historiassa, kun Barbados ottaa maailman mestaruuden. Niitä historia